sairaukset ja pääsi sitten oksista. Ja siinä on tullut tosi paljon viime hetken puhutaksi. Ja siinä on 16 sivua tekstiä kaiken kaikkiaan. Ja sinun pitää pystyä kirjoittamaan sitä englantia tietyn lailla. Mä en usko, että... Ei siis se on ei, se ei ole se ongelma. Mutta tota, mä pärjään itse. Mä siis koska... Joo, koska tässä on se... Joo, kiitos. Mä tota... Joo, se vaan on...